syksy rupee näyttää merkkiä, lehti rupee tippuun puusta. Näkee, että on keltaisena kadut ja näin. Niin ilma on kylmentynytkin ihan tässä nyt aika lailla pakkasöitä ollut ja eikä se sitten kohta niinku ruvettava kaiveleen talvirenkaita tähän autoon. Se on sitten seuraava huoltotoimenpide. Kiva kun ajelee tässä itse ajaa tätä satasta, niin tämmöisillä pakettiautoilla mennään ohi, mutta taas Muuramen puolella ja niin käydään nyt tässä nopeasti vaikka siinä äidin luona ja kysytään miten siellä nyt on mennyt ja katsotaan onko siellä vielä remonttimiehiä tekemässä pihan tasoitushommaa. Sehän pitäisi olla jo käytännössä valmis, mutta jotain sepeliähän siihen oli vielä tulossa, niin käydäänpäs katsoa, että miltä tilanne siinä näyttää ja kivahan tässä on ajella, niin vaikka ei nyt aurinko paista, mutta onneksi ei nyt sadakaan, että 6 astetta näyttää toi lämpömittari. Joo, tässä nyt tilanne muuttuikin nopeasti, eli tultiin tässä äiti ja siskon kanssa käymään tässä hautausmaalla. Laittaa isän hautaa niinku vähän talvikukkia ja näin, niin mä nyt en sen enempää kuvaa kuin tästä parkkipaikalta. Pienen pätkän niin ei voi tulla haudalla muutenkaan paljon kuvailla. Täällä tultiin käymään. Tämä oli tällainen nopea käynti nyt tässä. Sisko ja äitin kanssa käytiin tuossa
tosiaan niin hautausmaalla ja vein nyt siskon tonne kotiin, niin lähdemme tästä takaisin Jyväskylään. Tässä on aina nämä on tämmösiä velvollisuuksia tietyllä tapaa. Ja nyt kun aikaa tässä itselläkin on, niin kivaa ne on. Kivaa tässä aina poiketa. Joo. Vedetääs tosta isolle tielle sitten. Autokaupat tässä autotalolla, niin siinä on tuommoista halvempaa kalustoa löytyy heti siitä, ja sitten tässä jonkin verran isompi liike on täällä vaihtoautomaalla ja niin on Helsingissäkin liikkeet. Tässä on jonkin verran kalustoa. Jyväskylään kohti matka käy. Tässä on tämmöistä tyypillistä ruuhkaa meinaa olla. Ei tämä niin sanottu vetoketju toimi, että tää annettaisiin vuoron perään mentäisi. No, mahdutaan tästä nyt kuitenkin soputilaan.
hieno rekka, se taitaa olla tuo, niin olisiko ihan peräti Yleisradiolla jossain urheilutapahtumissa joku toimisto selostamo, mikä liian hieno rekka. Tämän päivän ajelut on nyt ajeltu ja pyrin tekemään näitä videoita tässä nyt, niin oikeastaan se mitä jaksaa vaan kuvata, niin ilman mitään sen suurempaa aihetta. Niin sitten tässä sitä opiskellaan tätä YouTube-juttuja. Ei niinkään YouTubea, omaksi iloksi kuvataan ja julkaistaan ja kiva homma. Tällainen päivä tänään, ei mitään. Me jatketaan ja palataan. Kiitos.